Morjesta, morjesta. Mun nimi on Antti Liinpää. Mä oon pitkän linjan TV-toimittaja, TV-tuottaja, TV-kuvaaja ja TV-leikkaaja. Eli teen kaikki mahdolliset asiat siellä videotuotannossa ja TV-tuotannossa. Ja tänä päivänä monilla yrityksillä on tarvetta löytää hyviä tarinoita ja kertoa niitä hyviä tarinoita kiinnostavia videoiden kautta. Jos tarvitset tässä apua, niin oo yhteydessä. Mutta tämän videon aihe ei ole suinkaan olla tässä, vaan enemmänkin kertoa tästä tuotannosta, mihin tämä maailma on mennyt. Mä kuvaan tätä nytten kännykällä ja on tosi mielenkiintoista tänä päivänä StreamYard, jota mä käytän noissa live-lähetyksissä, jolla pystyy ampuu sitten moneen kanavaan samaan aikaan. Niin sä voit tehdä ennakkoon nauhoitetun lähetyksen, eli voit rekittää ja leikata valmiin videon ja sit sä voit pistää sen livenä lähetykseen ja esitykseen ja live-video tunnetusti kerää aika hyvin katsojia tänä päivänä. Toinen juttu, josta mä haluan puhua tässä videossa, niin on mikrofoni ja mikrofonin äänen laatu. Nimittäin nyt on menty tällä Sennheiserin ihan asiallisella mikrofonilla, jonka saa tuohon kännykän päälle. Mä kuvaan tätä kännykällä, siitä näkee millä laadulla tänä päivänä pystytään tuottamaan kännykällä. Ja sitten tommonen kunnon mikrofoni, nimittäin jos mä tässä olosuhteessa nyt nappaan irti ton mikrofonin ja pistetään toi tuuli, sen, että mikä useimmissa tapauksissa on tänä päivänä videotuotannoissa se ongelma. Ja se on se, että ääni ei kuulu tai ollaan tuulisissa olosuhteissa, huonoissa olosuhteissa ja kuvataan pelkästään tuolla kännykän mikrofonilla. Eli kun on mikrofoni siihen kännykkään, niin huonontaa paljon paranee. Nyt kuten mielenkiintoista teistä tai miten Samsungissa toimii, jos laittaa kesken video pois, laittaa takaisin, että ilmeisesti se meni päälle. Joo, hyvä hyvä. No mutta yhtä kaikki, vielä semmonen lisäys, että mä en nyt tähän live-videoon leikkaasta mukaan, vaikka tää nyt onkin ennakkoinnauhoitettu live-video, vaan mä pistän sit omalle kanavalle, että jos haluat kuulla, kun pistetään täältä näin niin kun 400 euroa maksava mikrofoni, myöskin Sennheiser, ja tykkään Sennheiserista, joka on saksalainen merkki, erittäin laadukkaita mikrofoneja, pistää sen mikrofonin päälle ja sit mä otan sen äänen tämmösen zoomin äänityslaitteeseen, jolla mitä lähempänä ollaan äänilähdettä, eli tässä tapauksessa meikäläisen leipäläppä ja suuta, niistä parempi on sitten lopputulos. Ja nyt mä pistän tämän päälle, näin. Ja sitten aikanaan, kun mä leikkaan videon tästä videosta tuonne omaan YouTube-kanavaan. Antti Liinpää on mun nimi ja löytyy sillä nimellä sitten meikäläisen oma YouTube-kanava. Ja jos autoasiat kiinnostaa, niin löytyy sitten Kaara TV:n mun pitkän linjan autotoimittajakokemuksen paikka. Tai voi sanoa, että ehkä tänä päivänä promopaikka, koska kyllä ne meikäläisen autojutut ja se ydinsisältö, koeajot ja minkä ostasin videoita, kaikki muu tärkeä autosisältö on sitten niin mun uudessa palvelussa Antti TV:ssä, jossa on sitten mahdollisuus katsojilla hyvin pientä kohtuullista kuukausimaksua vastaan katsoa kaikki ne videot ja koeajot ja minkä ostasin sisällöt ja muut. Eli muutamalla eurolla kuukaudessa niin pääsee katsoa ne kaikki sisällöt. Mä uskon, että pienillä tuottajilla tulevaisuudessa enemmän on niin mahdollisuus palvella asiakkaita tällaisien omien maksullisten palvelujen kautta. Ja mä oon myös tätä omaa Antti TV-palvelua lähtenyt aikanaan perustaa sillä ajatuksella, että voin palvella myös omia asiakkaita, jos sä koet, että sulla on jotain sellaista sisältöä, joka voisi olla rahanarvosta sun omille asiakkaille, hyötytietoa, viihdettä, jotain vastaavaa. Vaikka mä oon kyllä sitä mieltä, että useampia yrityksiä kannattaa tuottaa se ilmaiseksi. Mutta joka tapauksessa saattaa olla sellaisia keissejä, joissa kannattaa miettiä sitä, että kannattaisiko niin kuin rakentaa maksullinen sisältö. Mulla on esimerkiksi yksi valmentaja asiakkaana, jonka verkkokurssia parhaillaan tehdään. Ja verkkokurssi kun tulee valmiiksi, tulee sitten Antti TV:c ja se maksuliikenne ja vastaava hoituu sen kautta. Mutta enemmän mä oon tietysti tätä ajatusta rakentanut, että siellä sitten Kaara TV:tä ja muita tulevia digisisältöjä on sitten tarjolla mun omalle yleisölle. No mä oon huomannut, että tänä päivänä videotuotanto ja videon hyödyntäminen on semmoinen asia, joka tosi paljon kiinnostaa. Ja todella monet yritykset, varsinkin pienet yritykset, mikroyritykset, tämmönen meikäläisen tapainen, mä teen yksin käytännössä kaikki, mutta sitten tarvittaessa käytän yrittäjäkollegoita. Silloin kun tarvitaan vaikka monikameratuotantoa sitten kun elävämpää kuvaa useampaan kuin yhteen kameraan, koska ei tietenkään pysty. No okei, tietysti jos olisi robottikameroita, mutta semmoisia nyt en ole lähtenyt investoimaan, se ehkä ei ole meikäläisen tapa tuottaa näitä videoita. Aina mä pyrin kumminkin siihen, että on kiva, mielenkiintoinen tarina kerrottavana. Ja sitten sitä kautta syntyy se mielenkiinto katsojille. Ja kun multa kysytään, että mihin se videotuotanto on menossa ja asiakkaat kyselee, niin kyllä mä näkisin, että enemmän tänä päivänä kannattaa keskittyä siihen tarinankerrontaan,
kiinnostavien tarinoiden kertomiseen, omien asiakkaiden auttamiseen ja palvelemiseen. Ja sitten tietenkin niin viihdyttäminen ja tunteiden herättäminen, että jos ajatellaan niin mainoselokuvan maailmaa, joka on sitä perinteistä yritysten viestintää, niin siellähän pyritään herättämään tunne ja tunteisiin vetoamalla. Niin sitten toivottavasti ollaan siinä tilanteessa, kun vaikka ollaan siellä karkkihyllyllä, niin otetaan mieluummin sitten se vaihtoehto A kuin vaihtoehto B, kun se fiilis on ollut hyvä siinä mainoselokuvassa. Mutta se on osittain mun mielestä niin kuin silleen vanhaa maailmaa, ja tietysti ne, jotka seuraa tätä videon kehitystä ja on seurannut sitä ja tietää, että kuinka paljon sitä tänä päivänä käytetään. Se taitaa olla tänä päivänä nyt 2021, niin alkaa jo varmaan lähentellä 90%, ainakin se on yli 80%, jos ajatellaan niin kuin netissä kaikesta siitä sisällöstä, mitä tänä päivänä on, niin kuin some ja muu viestintä, ja ennen kaikkea siis somessa. Nyt niin kuin jos mä ajattelen muuta viestintää, niin kyllähän tietysti yrityksillä pari verkkoa, kun tulee tänä päivänä tekstejä, ja kannattaa olla tekstejä, koska siellä on sitten omat hyödyt siitä SEO-optimoinnista. Mutta kuten tiedetään, YouTube on maailman toiseksi suurin hakukone, ja jos sä oot siellä palvelemassa, mahdollisesti myös viihdyttävässä tai niiden yhdistelmä infotainmenttia, viihdettä ja hyötyä samassa paketissa, niin kyllä sä oot aika vahvoilla siinä omassa niin kohderyhmässä, siinä joka hakee tietoa siitä sun alalta ja haluaa siellä kuluttaa sitten sisältöä. Useimmissa tapauksissa niin, että hakee sitä hyötytietoa. Yrityksillä näin kaiken kaikkiaan niin on oikeastaan niin kaksi vaihtoehtoa tuohon videotuotantoon. Joko niin, että ryhtyy itse harjoittelemaan tai ehkä löytyy sitten omasta porukasta joku, joka osaa tehdä ja lähtee sitten rakentamaan sitä omaa tuotantoa sillä tavalla. Useimmissa tapauksissa kumminkin kaivataan ammattilaisen apua ainakin jossain vaiheessa prosessia, useimmiten se on siellä editoinnin vaiheessa, mutta toki tietysti kuvauksessakin on monesti on se tilanne, että haluaa sitä ammattilaista. No, tähän löytyy multa palvelua. Mä tarjoan myös tämmöistä niin kuin konsultatiivista valmennusta, jossa rakennetaan se tuotantoprosessi vaikka hyvin kevyen kaluston kautta, kuten nyt mä teen kännykällä ja vaan niin kuin on laadukas mikrofoni, jolloin vaikka mulla on nyt etäisyyttä se noin metri tuohon mikrofoniin, niin kuuluu ihan hyvin. Ja sitten tietenkin esimerkkinä nyt sitten leikkaan tästä samasta videosta versio, jossa sitten siellä sen alun jälkeen niin pistän tämän mikrofonin päälle, jossa tulee sitten niin kuin hyvin laadukkaalla mikrofonilla ääni, niin näkee niin kuin ja kuulee sen eron. Mutta se, että jos lähtee sitä omaa tuotantoa tekemään ja ei edes halua niin kuin apua, niin mä sanoisin, että tässä on nyt niin kuin se ensimmäinen asia ja apu, niin on tosiaan se, että satsaat siihen mikrofoniin. Ja toinen tietysti on niin kuin statiivi, ajatellaan tätäkin, niin mä kuvaan paljon käsivaralla myös itseäni muun muassa näissä autojutuissa, mutta mä pyrin sen tekemään aina sellaisella kalustolla, että se olisi mahdollisimman tasaisesti se kuva. Toki teen jonkun verran myös kännykällä ja tässä tämmöisessä laadukkaassa kännykässä, millä nyt kuvaan, niin on niin hyvä se kuva vakain, että saa aika tasaista kuvaa käsivaralla kuvatessa. Mutta kyllähän se nyt sitten täytä statiivilla kuvattu, eli kolmialalla kuvattuna, niin näkee, että mikä ero siinä on, kun kuva on koko ajan ihan paikallaan. Mutta tosiaan ne perusasiat silleen, että kuvaat semmoisessa paikassa, että on valoa. Mä oon nyt valinnut tämmöisen varjoisan paikan, tosin tuolla on taustalla aurinkoa ja auringonvaloa, mutta silti mä nyt kohtuullisen hyvin näyn, että on valoa kasvoissa. Sitten mulla on mikrofoni, joka tarjoaa ihan fiksun äänen täällä näissä olosuhteissa. Tehdään nyt vielä esimerkki, että jos mä nyt ilman tätä ylimääräistä noin 100 euroa maksavaa Sennheiseria, ilman tätä Sennheiserin mikrofonia, joka maksaa noin 100 euroa, niin ääni olisi tällaista näissä tunnissa olosuhteissa. 10 metriä sekunnissa tuosta mereltä, niin on se aika eri kuulosta kyllä sitten sen materiaali. Eli kuvauspaikat, statiivi, mikki kuntoon ja tällaisella jo pääsee niin kuin liikkeelle, mutta tässä nyt sitten tommonen kamerassa kiinni oleva mikrofoni tarkoittaa sitä, että sä et voi mennä mitenkään hirveän kauas puhua. Okei, tääkin vielä kuuluu, koska tuo laadukas mikrofoni se on tähän hyvin, mutta tästä kun nyt tullaan tähän lähemmäksi, jos tulisin vielä näin lähelle, niin on ihan eri meininki. Ja kun mä sitten teen tästä sen oman videon, jossa mulla on toi ääni, niin siitä vielä sitten kuulee, että mikä ero siinä on. Eli ne asiat, niin kuin kuvausolosuhteet, vähän se, että minne suuntaan, minkälaista taustaa ja mitä sen tekee, sen kuvan mikrofonin kuntoon ja statiivi, joka auttaa sitten, että saa laadukasta kuvaa eikä kuva heilu. No, vaikka se itse tuottaminen on monille
ihan hyvä vaihtoehto ja monia se houkuttaa, koska sillä tavalla säästää kustannuksia, niin sitä täytyy tietysti muistaa, että kun se tehdään se tuotanto ammattimaisesti, siellä on ammattilainen, vaikka nyt tässä tapauksessa minä tietenkin omia palveluita tarjoan ja mainostan 20 vuotta videotuotantoa ja TV-tuotantoa, hyvin kiivastahtista sellaista takana, pystyn hyvin niin kuin, sanotaan, järkevin kustannuksin tuottamaan hyvin laadukasta materiaalia just sillä ajatuksella, millä nyt aikanaan tehtiin hyvinkin suosittuja TV-ohjelmia, että varattiin studiopäivää, kuvattiin siellä 10 ohjelmaa yhden päivän aikana, tai vaikka 2 studiopäivää, 5 ja 5, ja sitten leikattiin niistä niin kuin hyviä kokonaisuuksia. Niin tavallaan sillä ajatuksella, että tulen paikalle, kuvan materiaalia, haastattelen, tehdään erilaisia niin kuin sisältöjä, ja sitten niistä edittissä rakennetaan sitten koko vuodelle paketti, ja onkin yhtäkkiä 12 videota, joita tulee vuodesta, vaikka 24, ja sun YouTube-kanava ja sun palvelus ja asiakassuhteet lähtee ihan erilaiselle tasolle sit sen kautta, että sä tarjoat relevanttia, fiksua, hyvää sisältöä, jonka ammattilainen on tuottanut. Ja tää niinku mun mielestä tuossa videotuotannossa ja sisältötuotannossa ja yritysten viestinnässä ja yritysten sisältötuotannossa, content marketingissa eli sisältömarkkinoinnissa, niin on se niinku trendi, mihin mennään ja se, että mennään se tuotantokausi ajattelu, että lähdetään rakentamaan oikeasti sitä sisältöpalettia, joka toimii sitten niinku sisäänheittäjänä itselleen, mutta ennen kaikkea sen oman asiakaskunnan palvelijana. Mutta myöskin tietysti voi olla viihdyttäjä ja mitä niin kuin viihdyttävämpää ja hauskempaa sisältöä ja samalla sitten hyödyllistä, niin sitä niin kuin parempi fiilis tietysti katsojille jää. Ja nämä on niin kuin niitä asioita, joissa mä olen pitkä linja TV-ohjelmien tuottajana ja toimittajana ja kuvaajana ja leikkaajana ja nykyään täällä videomaailmassa hyvin aktiivisesti toimivana, niin se on se peli, minkä mä osaan ja missä mä haluan sit mun asiakkaita palvella. Eli jos oot ajatellut, että sun yritys kaipaisi nyt sellaista laadukasta tuotantoa, laadukasta videota ja ymmärrät sen merkityksen siinä, että ei tehdä yhtä kallista videoa, jota kukaan ei halua katsoa, koska se on liian mainosmainen, vaan niin, että rakennetaan oikeasti niin kuin taitavan tuottajan toimittajan kautta kiinnostavaa, relevanttia, viihdyttävää sisältöä ja tehdään sitä niin kuin tuotantokausiajattelua silleen, että niitä tulee niitä videoita niin kuin jatkuvalla tahdilla, vaikka nyt sitten sen kerran kuukaudessa. Mulla on siihen pari loistavaa pakettia tarjolla. Osoitteessa anttiliimpaa.com/hinnasto, niin löytyy sitten siitä esimerkkiä ja pienet sitten ohje kautta sitten tämmöiset niin kuin infovideot siihen liittyen. Mutta hei, jos innostuit tästä ja haluat joko koulutusta, valmennusta sinne, että miten saa tehoja irti ihan sillä kännykällä kuvaamisella ja muutamalla pienellä halvalla apuvälineellä pystyt tuottaa ihan erilailla sitä omaa sisältöä ja sitten tässä kohti todella tärkeä viesti, se, että miten siinä videossa esiinnytään ja miten sä saat niin kuin itsestä parhaan irti ja miten sä saat todella hyvin tehtyä niin kuin fiksuja kässäreitä ja sitten tuotua se kässärin tavallaan siinä hyvään videoon, niin tää on myös sitä mun erikoisosaamista. Mä oon todella monta ihmistä valmentanut siihen videoesiintymiseen ja totta kai kuvaamiseen ja leikkaamiseen tässä vuosien varrella. Ja sitten toinen vaihtoehto on tietenkin sitten se, että oot yhteydessä, jutellaan. Mun mielestä kannattaa aina silleen niin kuin hyödyntää se ammattitaito, mitä jollain ihmisellä on, vaikka nyt tässä tapauksessa 20 vuotta niin kuin TV- ja videotuotantoja meikäläisillä, niin kannattaa jutella, keskustella, mä neuvon, mä kerron ja autan. Saattaa tietysti olla, että se on suoraan joku ajatus, että tällaista mä haluan, mutta ennen kaikkea mä haluan niin kuin sitä ajattelua viedä enemmän ja enemmän tässä videotuotantoajattelussa siihen, että rakennetaan niin kuin jatkuvuutta sille hommalle. Et se ajatus, että monella vähän isommalla yrityksellä on myös asiakaslehti, niin mun mielestä kyllä niin kuin tänä päivänä kannattaa ehdottomasti lähteä viemään sitä asiakaslehteä ja sitä sisältöä, millä palvellaan asiakkaita. Ja tietysti kerrotaan niistä omista innovaatioista ja tuotteista ja palveluista, niin lähdetään viemään sitä niin kuin vaikka YouTubeen elävän kuvan kiinnostavien, hauskojen, hyvien videoiden kautta. Eli asiakaslehtiverkko on. Mulla on ollut tämmöinen brändi-TV-ajattelu tässä jo pitkään ja sitä useimmille yrityksille tarjonnut. Ei ole vielä muuten lähtenyt liikkeelle, mutta just siinä se ajatus se, että tuotetaan jatkuvasti laadukasta sisältöä ja omia, niin kuin omien asiakkaiden kokemuksia ja omista uutisista, innovaatioista ja uutuuksista ja sitten sitä todella sitä hyötytietoa, palvelevaa työtä, how-to-videoita ja vastaavia, että sillä materiaalilla sitten palvellaan ja voidaan sitten julkaista sitä omilla verkkosivuilla, voidaan käyttää sähköpostimarkkinoinnista, voidaan somessa hyvin laajasti hyödyntää sen YouTube-kanavan lisäksi, mutta esimerkiksi tänä päivänä mun mielestä niin kuin jokaisella yrityksellä, joka vähänkin
niin kuin silleen arvostaa sitä omaa työtään ja ymmärtää, että sillä omalla työllä on aina niin kuin tarina ja siellä on asiakkaita, jotka kaipaa tietoa ja apua, niin kannattaa sitä YouTubea rakentaa niin kuin siitä näkökulmasta lähtien. Toki tietysti jotkut on ollut sitä mieltä ja ihan fiksu ja hyvä ajatus sekin on, että tehdään vaan viihdettä, että vaan niin kuin herätetään tunteita. Sekin on mahdollista, ei muuta kuin kovasti nauroja ja hyviä vitsejä, niin siitähän se lähtee. Mutta yhtä kaikki, yhteenvetona vielä, jos sulla on tarkoitus ja ajatus palvella sun asiakkaita hyötytiedolla tai viihteellä tai niiden yhdistelmällä, joko niin, että tuotat itse niitä videoita tai sun organisaation ihmiset, mutta et oikein tiedä, että mitä se tehdään tai koet, että sä haluaisit selkeän tason noston, niin kutsu mut paikalle, mä tuun valmentamaan, näyttämään, kertomaan, autan siinä. Koko sen prosessin käytännössä pystyy tekemään tämmöisellä paketilla kuin meikäläisellä nyt, että on niin kuin arvokas kamerakännykkä, on mikrofoni, on statiivi ja sä pystyt sitten, niin kuin minäkin tämän leikkaan sitten tähän live-lähetykseen, tämä ei ole siis live, vaikka tämä livenä tuleekin. Ja tästä samasta videosta tulee sitten tällä mikrofonilla leikattu versio, että kuulet sen eron, että kun on oikein laadukas mikrofoni. Mutta yhtä kaikki, niin kännykällä teen tämän koko homman. Eli pystyt tekemään sen näin, tai sitten, että mennään niin kuin TV-tuotantoon, TV-laatuun, jolloin tietysti kustannus vähän isompi, mutta sitten toisaalta niin kun tehdään sen monikameratuotantona. Tai sitten vaihtoehtoisesti niin, että meikäläinen tulee tällaisella hyvin kevyellä kalustolla, jolloin kustannustaso on taas sitten edullisempi ja menee vähemmän aikaa kuvauksiin. Sekin on mahdollista, sitäkin mä tarjoan. Mulla on tavallaan kaksi pakettia, kaksi vaihtoehtoa. On se TV-tasoinen tuotanto asiakkaille, yrityksille, yrittäjille ja sitten on se kevyempi kännykällä ja muilla pienillä kameroilla kuvattu tuotanto. Lähinnä niin kuin yhden kameran tuotantona sitten silloin, kun kuvataan. Ja sitten laadukas editointi siihen, jolla saadaan niin kuin hyvin laadukasta materiaalia, mutta ei ihan TV-tasosta. Jos näistä innostut, niin on yhteydessä. Mun sähköpostiosoite on antti@anttitv.com. Ja myös tähän tulee sitten toi puhelinnumero, niin voit soittaa, jos haluat jutella. Mä tosiaan keskustelen ja konsultoin mielelläni näistä asioista ja tarjoan sitten omaa apuani ja omia vinkkejäni. Palaamme. Morjesta, morjesta.